Iskelmä Sastamala. Arvoisa rehtori, hyvä opettajakunta, hyvä juhlayleisö, hyvät uudet ylioppilaat. En ole ensimmäistä kertaa puhumassa Vammalan lukion itsenäisyysjuhlassa. Edellisestä kerrasta on tosin mennyt hieman aikaa, koska olin silloin opiskelijakunnan puheenjohtajana 20 vuotta sitten. Mutta kiitos, kun kutsuitte uudestaan tänne omaan lukioon. Tämä on minulle tämän itsenäisyysviikon arvokkain juhla. Ja kiitos opiskelijakunnan puheenjohtajalle erinomaisesta puheesta, jossa hän sanoi kaikki ne asiat, jotka olisin itsekin halunnut sanoa, mutta onneksi varauduin sanomaan vähän muuta. Monessa mielessä lukioaika oli itselleni elämän parasta aikaa. Se on se, mitä halusin sanoa teille lukiolaisille tänään. On uskomatonta, että lukiossa oppii. Ja niiden oppien varassa, mitä olen saanut itse lukiosta, pärjää myöskin siinä työssä, joka minulla on nyt. Lukeminen, kriittinen lukeminen, kirjoittaminen eri tekstilajeissa, tekstien tulkinta, kriittinen ajattelu, perehtyminen uusiin asioihin, ongelman ratkaisutaito. Näitä asioita juuri lukiossa oppii. Eli voisin sanoa, että lukiosivistyksen varassa mennään. Ja sivistyksen varassa on mennyt itsenäinen Suomikin. Hyvä yleisö, huomenna on 100 vuotta siitä, kun Suomen eduskunta hyväksyi itsenäisyysjulistuksen. Itsenäisen Suomen tarina on kertomus sivistyksen merkityksestä. P.S. Vinhuvudin johtaman itsenäisyyssenaatin laatimassa julistuksessa kuvattiin itsenäisyyttä seuraavasti. Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtävänsä muuten kuin täysin vapaa. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Svinhuvud vetosi vuosisataiseen sivistyskehitykseen perustuvaan oikeuteen omien kohtaloidensa määräämiseen. Ja hän jatkoi, Suomen kansa rohkenee samalla toivoa muiden maailman kansojen tunnustavan, että Suomen kansa riippumattomana ja vapaana parhaiten voi työskennellä sen tehtävän toteuttamiseksi, jonka suorittamisella se toivoo ansaitsevansa itsenäisen sijan maailman sivistyskansojen joukossa. Tuo tavoite kuulosti silloin kaukaista. Vuonna 1917 Suomi oli varsin erinäköinen maa kuin tänään. Vuoden 1917 Suomessa oli 3,1 miljoonaa asukasta. Heistä puolet oli alle 25-vuotiaita. Ylioppilastutkinnon suoritti 1165 henkilöä. Aika monelle siis ajatus esimerkiksi korkeasta koulutuksesta oli hyvin kaukainen haave. Tuo määrä 1165 ylioppilasta on vähemmän kuin mitä meillä Suomessa nykyään valmistuu tohtoreita vuodessa. 100 vuotta sitten Suomi oli siis varsin köyhä maa, mutta meillä oli selkeä toivo paremmasta. Ja siitä kertoi ehkä selkeimmin parhaiten yksi luku. Meillä lukutaidottomia oli alle 1%. Josi, missä olemme tänään? 100 vuotta myöhemmin. Jos kaikki maailman valtiot laitetaan järjestykseen väkiluvun mukaan, Suomi on sijalla 115. Mutta huolimatta siitä, että olemme pieni maa, me olemme monissa asioissa aivan maailman huippuluokkaa. Opiskelijakunnan puheenjohtaja näistä monta jo mainitsikin.
Mainitsen muutaman lisää, koska itsenäisyysjuhlassa on hyvä olla iloinen meidän hyvyydestä. Tilastokeskus listasi joukon tilastoja, joissa Suomi johtaa. Suomi on maailman vakain valtio. Suomi on maailman turvallisin maa. Suomessa on maailman paras hallinto, riippumattomin oikeuslaitos ja suurin lehdistön vapaus. Suomalaiset ovat tyytyväisiä elämäänsä ja luottavat toisiinsa. Meillä luotetaan myös poliisiin, hallintoon ja oikeuslaitokseen. Olemme kärjessä tasa-arvossa, köyhyys on vähäistä ja pidämme hyvin huolta ympäristöstä. Suomessa on maailman eniten henkistä pääomaa. Me olemme maailman lukutaitoisin maa. Meillä on maailman paras peruskoulutus. Olemme lapsille oikeudenmukaisia. Tässä muutama esimerkki. Voisi sanoa, että Svinhufvudin ja koko itsenäisyysjulistuksen toive toteutui. Suomi on todella lunastanut paikkansa maailman sivistyskansojen joukossa. Sen me olemme tehneet koulutuksen voimalla. Olemme tehneet sen yhdessä. Ja edelliset sukupolvet ovat sitä puolustaneet valtavin uhrauksin. Kiitos siitä. Nyt itsenäisen Suomen juhlassa haluaisin muistuttaa vielä tästä juhlavuoden teemasta. Se on yhdessä. Tuo sana kuvaa sitä toimintatapaa, jolla me suomalaiset olemme aina selvinneet vaikeuksista. Me elämme kaikki täällä yhdessä omassa maassamme, mutta toisaalta tällä planeetalla yhdessä kaikkien muiden kanssa. Välttämätön osa sivistystä onkin toisten ihmisten kunnioittaminen ja ymmärtäminen. Täällä sivistyneessä Suomessa me emme saa nimitellä toinen toisiamme tai sulkea toisia ulkopuolelle. Emme voi hyväksyä minkäänlaista syrjintää, rasismia tai vihapuhetta. Meillä täytyy olla kykyä asettua toisen asemaan. Meidän on osattava kunnioittaa sitäkin, mitä emme ymmärrä tai mitä meidän on vaikea hyväksyä. Vahvat juuret meidän omassa identiteetissämme ja omassa kulttuurissamme mahdollistavat aidon vuorovaikutuksen ja kohtaamisen muiden kanssa. Itsenäinen Suomi on aina elänyt vuorovaikutuksessa yhdessä muiden maailman kansojen kanssa. Suomen täytyy jatkossakin säilyä kansainvälisesti avoimena vuorovaikutuksessa elävänä yhteiskunta. Hyvät uudet ylioppilaat. Meidän itsenäisyysjulistuksessamme vedottiin, että oikeus itsenäisyyteen ja itsemääräämiseen syntyy tuosta sivistyksestä. Tämä pitää nyt paikkansa tänään juuri teille. Te olette uuden kynnyksellä, te olette hakemassa omaa polkuanne tässä maailmassa ja elämässä eteenpäin. Te olette siis itsenäistymässä. Luottakaa siihen, että sivistys kantaa. Se, mitä olette saaneet täältä lukiosta, kantaa. Rakentakaa sen päälle lisää. Hyvät ylioppilaat, toivotan teille kutkuttavaa tulevaisuutta. Toivotan teille parasta onnea ja menestystä elämään. Ja koko juhlayleisölle toivotan oikein hyvää itsenäisen Suomen 100-vuotisjuhlavuotta. Iskelmä Sastamala.